lauantai ja torstai aamua. 02:19 on kello jo. Tää pitäis tota hiipiä taas pinolle. Pinolle kahtelematta miten se käy. Eilen tää oli kyllä semmonen päivä, että ois melkein saanut olla kameran matkassa. Herranen aika mikä oli työlläin tuntunut aamupäivä aija puita. Eikä kamera jäi kotiin tota laturiin. Täytyy sitä vähän kertoa, että mitä kaikkea sitä sattui ja tapahtui. Aamulla meni sinne paikkaan, missä viimeksi kuvasi sen havukuitukuorman teon ja kettingin heiton, niin sinne meni 6 astetta oli pakkasta ja ajelin menemään. No se tietu välillä tuntui ja porskahteli eturattaa alla tuota. Eturattaa alla porskahteli ja vähän ennen kääntöpaikkaa se, missä kuvasi sitten sen kuormattajan, niin. Siinä alkoi jo rapaalen tämä rattaajalta. Mä ajattelin, onko tämä tosiaan näin pehmyt tämä tie. Tärällillä tämä tie. Kääntöpaikalle aija. Pysähtyi kun se ei ollut niinkö, ei yrittänytkään jäätä, jos silloin yöaikana tuota se kääntöpaikka. No siinä veivasin varmaan joku 30-35 minuuttia. Minä tein vaikka mitään. Kaikki mahdolliset toimet tein, mitä pitää tehdäkin kääntöpaikalla pehmässä. Ja sain minä hierrottua sen ympäri ja minä ajelen pois sieltä. Ja asfaltin laittoon tuli sitten ja siinä hopsimettona pitää käydä vielä kahtelemassa no rattajien väliin. Tuli kaivotettua siinä. No pari kiveä siellä oli jo petorenkaajien väliin. Se kärryrattassa ei ollut. Mittaava tuota. No otin ne kiveet pois sillä normaalilla. Toinen lähti kun nitkutteli hanskalla niin käsipelissä. No toisen ympärissä piti kääriä tuo kuormasijonta kettinkin ja peruuttaa, että se lähtee sieltä pois tuota se kivi. No ei siinä mitään, minä sitten siitä lähdin ja menin siihen muutaman kilometrin päähän toiseen lanssiin. Siellä ei ollut kukaan käynyt ja se on kovaa vanha mehtä tienpohja se on. Ja ei se loppu ollut sitten kovaa sillä. Sehän olikin joku vuosi taaksepäin jatkettu sitä tietä ja sinne oli hakattu sitten uuden tielinjan puuta sinne kääntöpaikkaan. Siellä oli kääntöpaikka sitten pehemmät. Missä eturenkaalla kierrätti, niin uraa jäi. No siinä ei ollut mitään ongelmaa siinä kääntymisessä. Minä kuorman tein, sillä ei ollut kuin 50 mottia oli pukkia, niin minä ajattelin, että minä kokeilen ne kyllä, niin saa sieltä pois. Pois, että saa menevältä tukit pois. Me tukit kyyttiin ja lähdin ajamaan ja sitten minä ajattelin, että on se kyllä melko tumman näköinen se on tuo raji, että se on varmaan pehmeä. Se vähän meni tyhjänä jo silloin siinä. Semmonen jonto oikein loiva nousu oli. Se ei osu ihmisen estoa vilikutteli. Minä ajattelin, että piru niin kuin tuo on liukas. Tai minä ajattelin, että se on pintaliukas. Ja se minä tulin siihen kuorman kastisen myötä silleen kakkosella ja minä ajattelin, että ei pakko, se on polokasta vauhtia. Neloselle kiihdytin vauhti. Onneksi pistin tuota tönkkilukon päälle, kun tuota kiihdytistä vauhtia. Ei se olisi potkassut tyhjää välittömästi, jos minä olisin tuota ristilukko päällä vai ottanut vauhtia. Ei se minä nelosella, niin se kerkesi nousta pian 2000 nousi kierrokset. 2000 nousi kierrokset. Ja
siitä sitten annon mennä ja mennä myötämäkki, niin eikö se hiipu. Piti kakkoselle piru puottaa vielä vaihe siinä alamäessä. No ei se, se meni hyvin ja... Oliko se tuota, taas ison, ison kääntöpaikan tuota, kirous, että se tuota... Mä ei kerralla onnistu. Niin pikkusen mä. Näihin tuut näihin isoihin kääntötilaviin pakko. Niin, niin mihin minä jäin siinä tarkemmassa? Niin kakkoselle piti puottaa siinä. No ei se se hyvin se meni siitä sitten yli. Justiinsa jakso kakkosella mennä. Hyvä ettei sammunut siihen alamäkkiin. No sitten oli vastamäki eessä. Se ei tuntunut ollenkaan kovalta. Tääkö se pehmältä kun minä menin tyhjänä. Että no pikkusen on semmonen tumman näppä ja se raije siinä mitä jäi. Taas polokasin vauhtiin ja neloselle kun minä kerkesin siinä taas vauhin ottaa. Ja ihan aavistuksesta painaa siinä etuvetävälle tuota, ja kaikki lukot päällä. Olisiko joku 1,5 tonnia siirtänyt, mutta eikä sitä hirveetä laittaa etuvetävälle painaa, että sehän painuu heti siinä. Annon mennä, niin ei, sehän piti tuota. Sehän alkoi sillä niskolla sitten hiipumaan ja hiipumaan. Ykköselle piti puottaa siinä. Ei, vielä tuli ylös. Näyttää on ihme, jos tämä nousee tästä. Niin se mennä jupsutti vai? Näyttää no... Tämäkin oli semmonen paikka, että ei saa. Ne niin hyvältä näytti se tie. Tai kyllä minä sieltä pääsin pois, ei siinä mitään. Tuli sille sitten vanhalle runkotielle ja lähin puottamaan sahalle sitten ja sahalla ajon purkupaikalle sitten kun se ajetaan sillä niin kuin pöyvä eteen ja pöytä on niin kuin noin päin sinne. Pyöräkone toiselta puolen nostaa puita kynsiä pöydälle sitten. Ihan semmonen normaali tilanne, että monen metrin päässä auto siitä pöydästä. Eiköhän ollut oikein semmoista sekamittaista tukkia mitä se laittoi siihen pöydälle, niin semmonen tyvestä 30 senttinen mäntötukki sitten niin pyörähti sieltä pöydältä ja kääntyi poikittain siinä pöydällä pujien päälle ja tipahti niinku auto poikittain tuohon eteen auto eteen. Lähti sievästi pyörimään ja pyörimään. Se oli niinku hidastetussa elokuvassa niin vasempaan etun nurkkaan se tukki ja ei koko luuma muovi irti. Ei se mennyt rikki, mutta kiinnikkeet meni. Itessään se mun puskuri jää ehjäksi, mutta tuota kiinnikkeet irtosi. Näyttää on taas on koettelemuksia. No, niitä sattuu. Niin kun se sattuu, niin se sattuu ne yhdelle päivälle. Ja niin se monesti, jotta kun se ottaa sen päältä. Joku alkaa vastustamaan, niin se kans vastustaa sen. Ihan normi jutska. No niin, kokeillaanpa tuota. Saataisko sä tännekin puita kyytti? Mistä sitä otetaan, että se ei lähde purkata? On kyllä tulee eteläajat mieleen tästä ilmastosta. Lämmin. Oi kauheeta, niin minkä hepuli kohtaan se sen saa? Eikö mulla jouset kiliin? Lämmin semmonen tuulehen hönkä kävi. Katsotaan, että sillä oli joku pitkä säähtö. Kuka tapa vähän sermiä vasta. Ja 1,5 astetta, kun sitä oli pakkasta. Tuossa. Kahta se näytti tuon auton pitkälle, kun näin kyllä autolla. Ai on tosta ohi, kun tämä on tuossa kylän kuppeessa tämä lanssi. 1,5 astetta näytti tuu. Pirkkavolkkarin mittarin. Pakkasta siis. Tässä on kyllä sujoo apuna. Ei tarvitse.
siinä oli eilen sitten hallin pihalla nosturia laito perään sitten. Iltapäivällä siinä, niin no sehän meni tuo... Mikähän Atoi, se on semmonen vähän saman näköinen kuin VPG tuo pistoli, mutta se on se pienempi. Se ei ole VPG, niin meillä on kuitenkaan. Eikähän mennyt virtatinki poikki, oli aivan hapeittu, mutta minä jo pitkään kahtoin se tässä tuota. Tuli uusi liini siihen, mutta tuo se sisäosa. Otettiin tuolta liikkeestä se matkan, niin tuota... Se mulla on ollut varalta matkassa, mutta milloin se tuota hajoaa. Eilen se hajoaa, mutta sehän se piti ruveta vielä matkamaan. Vielä päivän päätteeksi sitten liimattiin se puskuri ne kiinnikkeet, mitä oli ehjänä. Saatiin paikalleen antaa kuivua, otettiin 3M-liimalla sitten saadaan se uusiksi aikaa paikalle, että saadaan uusia. Ei näytä kovin hirveältä laitokselta, kun kulkeet. Ja tämä on ihmeellisen mallinen tämä pino. Tiistona hakemassa pikkutukkia nuolta. Ne painaa kuin lyijy ne tukit, vaan tuota, tämä ei tunnu. Niin näin nämä tietenkään pitkiä ookka. Tuota. Pitkiä ookka, no mulla sekin on kyllä videolla. Mutta pitää katsoa minkälainen se on. Tuli niin kylmä ilma, että oviin kiinni lastasin, niin äärin kun se musta ikkunan läpi ei näe. Eikä tullut viriteltä tuota magneettitelitettä tässä. Kuluko kuvana vilimannut sen. No. Pätkä jää roukkumaan tuonne laijalle. Kääntää se tuonne kesken. Tuossa meidän kylällä tuossa. Mikä tekee noita eri merkkisiä kärryjä. Käyttää siinä on VP. Eikö se VP, kun tuo Vapkon tietokone, niin käyttää tu. Laitettamassa tuo tyhjä paino oikein. Se kuorma päällä, niin nämä paino se näyttää oikein, mutta siinä on nyt tuota kokonaas. Oho. Kokonaispainolle on niinkö väärin, se näyttää tota, niinkö kokonaispaino ja kuormapaino eroavat tuosta ajotietokoneelta, niin 9 tonnia olisi niinkö kärryn tyhjä paino. Pitäis käydä tuota
käydä sen laitattavassa. Laitattaako samaan aikaan, jos se saisi touhuttua sen? Optilinkkisysteemin. Sovelluksen kautta ton kärryn painon sitten. Tuonne mä tuosta vähän etutiviisiin ja tuonne reannan kun lähtee nousemaan tuon takalaita niin ylös. Siitähän se tasoittuu. Miten se toinen reuna, se on semmonen loiva etutyvi pitää olla tuon. Siinähän niitä on muutama päällekkä. Ollaan tommonen heijari liikkeellä siinä. Noin. Siitähän ne tasoo. Videossa kommenttista oli käsittänyt ilmeisesti sillä lastaskoneella tarkoitti näitä lastasaaltoja, että on mehtäyhtiö. Kirjoitin nyt sinne kommenttina, että kirjoitetaan kirjeen, kun sanotaan nyt tässä, että videolla ei tuota ei ne lastasaaltot ole tuota mehtäyhtiö, jotta ne on ihan yrittäjien vehkeitä, että kyllä on ryhmäkuljetukset, niillä on lastarit ja lastarit ja vientiautot sitten, joilla on isoja tuota sopimuksia. Sitten isot lanssit, että täällä ei täällä ylhäällä enää ole tuota montaa tätä ympäkuljetusporukkaa jäljellä, että tuota en ala nimiä mainittamaan, kellä on ja kellä ei enää ole. Yritetään pitää sun anonyyminä. Ja meidän mehtäyhtiöjen nimiä en sano. Että tuota, se on just tämä yhden ideologian takia viisaan, kun niitä ei tuota, ääneen mainitse aiheuttaneet jo niin paljon ongelmia täällä. Hiihtoporukat. Niin tosiaan niitä on vielä, niitä on isoja virmojahan on tuolla, kun mennään tuonne. Katsotaan tuossa pitkään. Aletaan olla tuossa. Sundsvallin korkeudella, siinähän on, se on valtava ja minun muistaakseni se on peräti, onkohan se Ruotsin metsärikkainta aluetta, niin kuin Sundsvallin se on, ja siitä kun lähdet tänne sisään maahan. Minä sille yhden talven ajoin niin puita, niin siinähän on tuota, minä ajoin yhdelle ryhmäkuljetusporukalle. Ajoin niiden lansseja, ajoin pienempiä lansseja sieltä silloin sen talven. Siinä on, onko siinä 3 vai 4, siinä on tuota semmoista aika tolokon kokoista porukkaa, millä on lastareita, niillähän on lastarien määrää en tiedä, mutta niitä autoja varmaan on, minä luulen, että ne on niillä muutamalla yrittäjällä, niin ne on sanottu, ne on karkeasti, jos sanotaan 5-60 autoa on niillä kolmella neljällä yrittäjällä. Ne siirtää tuota valtavia määriä puita vuodessa. Ne virmat. Ja aionkin silloin, se kelle aion, niin kovilla pakkasilla, niin se sanoo se johtaja siinä, että jätä kovilla pakkasilla, vaan nosturi perästä ja käy heidän lastasauton alta hakemassa kuormia. Ei tarvi omalla nostorilla tuota alkaa pakkasessa touhua.
sillä minä ennen niitä, sitä hommaa, niin ajoin tuolla Uppsalan seuvussa Halstavikissa ja siellä Nortelien alueella. Niin sillä ajoin omalla autolla kanssa, niin ihan ajoin puhtaasti lastaus auton alta sillä muutaman kuukauden. Se oli ihan mukavaa homma. Minä en ymmärrä, että miten se tuota... Niinkö... Se viikonlopun rassaaminen niin väheni sen muutaman kuukauden aikana, kun ei itse tehnyt kuorma. Ehkä pitää kovin huonona nosturin käyttäjänä itteeni pian vaan. Oliko se sitten, että ne rasvaushommat jäi tuota pois ja siinä sivussa ne kahtelut sitten niitä pieniä laittoja, mitä oli, niin niitä tuli sitten hyvän ajan tietenkin laitettu. Onko noita vähän taakse, kun oli leimu. Niin. Oliko se siinä, että kun rasvauksen aikana sitten huomasin jotain pikkusta, niin alako niitä nysväämään niin ihan monta tuntia niitä värkätessä. Ja... Niin ei se, kun sillä lastausauton alta kun ajoi, niin perjantaina kun löi oven lukkoon, niin lauantai-aamuna kun kävi tuota kauppareissulla siinä, niin ohikulkiessa kävi kääntökehälle kukkaamassa vähän vasenlinjaa ja olokatappeihin ja kartaan. Niin... Ajeli kotiin sen. Ja maanantaa aamuna taas lähti kolmen jälkeen lastarin perään ajamaan. Se mulla oli niin hyvä tyyppi oli ja ollaan vielä yhteydessä sen kanssa. Viime kesänä näkki, että oli tuolla etelässä ajamassa, niin se on tosi myynyt sen lastarin jo vuosia sitten. Että tuota, viime kesänä näkki sitä lastausauto-omistajaa, niin kävi sen hallilla siinä täyttämässä vähän ratasta, kun se vajatti yksi rengas, että pääsen tuota pois. Poristiin sen kanssa niitä näitä. Niin. Se oli kyllä tosiaan mukavaa homma. Niin se, minä olin niin aina ensimmäisenä autona siinä hakemassa kuormaa. Ja kun katsoin tuon kärrän. Niin, kävin tuota. Puhelimeen hakemassa minä ajattelin. Sattuu olemaan tuota, niin on joku tulossa. Tietää tuota olla yksi. Mitä minä höpötin? Niin, sitä lastausautosta hommasta. Niin. No, niin minä lähdin aina ensimmäisenä aamulla sen perään ja sitten tää minun auton lähti sen kuskin ajopäivän vuoroa ja minä ajoin itse iltavuoroa. Sitten minä kävin vielä illalla, tai iltapäivällä ne kävi yhden lyhyen ja sitten tuota, jos siinä lähellä oli tehtaan, siinä kylän kuppeessa oli lanssi, niin yhden lyhyen kävi ja sitten kuusi tukit selkään ja sinne Norrköpingiin. Kävin viemässä tuota kuutitukkia. Ja... Eipä se kerennyt seisoo oikeastaan, se oli niin pitkä matka aina sinne kyllä kuutitukille, niin ollutko 2-3 tuntia seisoo auto ja taas lähti sitten tuon lastas auton perään ajaa. Tää pikku heijää väärään kohtaan mulla tämä auto. Vetorenkaajien kohdalta ottaa. Mulla oli niin korkea tuo pinotus. Loiva nokka ja sitten jyrkkeni nokka. Oho, joo, niin se tota... No se siinä... Mitä se lastaa likaa? Aamulla kolmelta lähdettiin, sitä oltiin 4:30 aikaa niin ensimmäistä kuormaa tekemässä. Ja... Ja sehän oli jonnekin ilta 6 asti, minne se 6-7 asti, riippui vähän miten oli autoja liikkeellä, kun siihen tuli muitakin sen logistiikkaa, eli tavallaan niin KTK, sen sikäläisen niin sanotun KTK-autoja, niin
ketään tuli ryhmäautoja toisiin Halstavinkin kuormiin, niin ne kävi siltä samalta lastarilta hakemassa sitten palluukuormin. Ja sen mukaan sitten aina lähti pois tuota illalla. Jos ei ketään ollut tulossa, niin se ajeli kotiin. Ja siinä näki itse konkreettisesti sen, että kuin se on tehokas puun kuljetusmuoto, ryhmäkuljetus. Se mulla oli se auto, niin vaikka se akselinen oli, niin se 47 tonnia oli kantavuus siinä. Tämmöstä harvennusrankkaakin, niin joka oli oikein hyvän mittaista ja pikkutukin ja tuommoiset, niin se oli 6 minuuttia. 6-7 minuuttia kävi kuormakyys. Siinä lastarissa. Se on kyllä ihan ylivoimainen laite. Joutuuko pitää käsitellä paljon puuta. Niin. Sillähän on paljon Suomeen niitä nyt touhunnetkin, terminaalihommia tuommoisia. Junan lastauksia tuonne. Sehän näkyy ihan siellä Timmerman Bergqvistin kotisivulla, joka rakentaa niitä lastareita täällä. Tää tuolla missä ne on, kun se Polneisissa on, missä ne on se virma. Niin. Oi saa. Taitaa Polneisissa olla se virma. Samassa virmassa, eikä samassa kylässä, missä tämä ikäri on valmistetaan. Niin. Siellä muistaakseni siellä referenssisivulla on. Ainakin vuosia sitten oli se referenssi laitettu, ne oli testanneet jossain siinä Sonsuolliseuvussa. Paljon kyllä pystyy lastaamaan, niin se on vuorokauva 24 tunnissa, niin oliko se 94 vai 96 vuoroa lastattu sille lastariin. Ei se mikään höpökampe oo, että siinä saapi raamatokettiin tuolla aaltoon missään. Niin, ei se mitkä höpölaite oo. Tehtaalla priuan sinne yhteen sarakkeeseen. Tää on siinä yhdellä videolla, siinä näyttääkin niitä sarakkeita siinä tietokoneella. Siinä on lastarelukke sinne yhdessä kohtaa. Siihen lastariin pantu, kun meillähän täällä on semmonen... Täällähän ei pelata niinku rekisterinumeroilla näissä tehtaille, kun mennään. Kun se autoilla on numero. Siinä on... 7 numeroa on se aina se auton numero. Se siinä kun purkkuu, eli kirjattiin kuormaa sisälle, mitattiin sisälle, niin siinä kirjoitettiin siihen tietokoneelle, että se lastausauton numero, niin se meni sitten automaattisesti tilityksiin. Ja tilityksiin meni automaattisesti se homma, ja sehän meni se homma sillä, että sehän kelle kuorma tehdään, niin sen ajotilistä lähtee tietty prosenttiosuus menee sille lastarille. Eli tolleen, kun se ei oli niin yksittäinen yrittäjä se lastari. Ja sitten meitä oli vakioautoja, niin 6 meitä oli siinä sen lastarin perässä. Niin mehän sille maksettiin tilin sille. Sille lastarille, että mitä enempi ajettiin ja sitä enempi on hyvää tilijäissä. Lastariin tietenkin.
toiminta varmoja vehkeitä ne on, ei niissä toteuttanut ilmakaan. Tai sillä on vuosimallina vanha ollut, mutta paljon lastattu auto, niin ei siinä ollut mitään. Se on, että siinä tekniset viat, niin se on semmoinen, siinähän on semmoinen koura se, jos ei ota tämmösiä, niin kuin HSP-gripperiltä esimerkiksi, saapi se HSP-100 ja niitä osaa käyttää. Ja, mutta siinä lastarissa oli se tarkasti oma tuota, koura, eli se ei ole tämmönen niin kiinni asti menevä. Se ei mene näin kiinni, vaan se on aina jääpi niin näin nokat vastakkaisen. Niin siinä kulkee, siinä on jousikuormittaiset rullat siellä kourassa ja siinä kulkee tuommoinen niin kuormasionta liinan tyylinen hihna. Eli kun on vaijalta kourallisia otat, niin se hihna puristaa sitten niitä puita tuonne kouran leukoja vasten, että ne pysyy paikalla. Niin niitähän tai joutuu tietenkin vaihtamaan, kun on semmoisia kangasremmejä. Ja itessä nosturissa muuten sitten, niin että nostosylinterihän se on semmonen mitä on joutuu tietenkin vaihtelemaan. Onhan se melko kovillahan se on. Kovilla paljon lastataan jatkuvasti, mitä se nostaa kolme. Kyllä ne kohtaa tai 3 tonnia painaa ne kohdalliset, mitä ne nostaa. Keskimäärin. Nää on pitänyt melkein laittaa tuohon. Mitä YouTubesta löytyy noita videoita niistä, niin laittaa jo. Tämä on melkein vaikka ne valmistajan tekemiä videoita. Linkiksi tuohon kuvauskenttään, niin saapi käydä kahtamassa, kukaan niitä ei hoksanut vielä käydä kahtamassa. Ja onpa siellä muutamia hyviä yksityishenkilöitä nyt kuvaa, niin niitäkin laittaa linkiksi sinne. Mulla ei itsellä ole videoita, mutta kuvia on tuolla. Niitä lastaushommasta. Ja niitä näkyy siellä mulla siellä yhdessä videossa, niitä kuvaa, se on semmonen kuvakollasivideo. Niin siellä näkyy kuvia tuolla starin alla seisoo mulla tuon takkaan ja sillä. Kaukosäijä, se olikin päällä mulla tuolla kaukosäijä asentilla. Oi että pelaapa hyvin tukia. No lukin. Sitten vähän puomia. Huomioon se pitää vähän nostaa. Totta kai se on yksi puu aina kouran sisässä. Nämä lukkotapit aukasta toisella puolella, se ei ole kyllä
Ei oo kiinni, minä sitä oo pitänyt, kun kuitenkin sylinteri. Sylinterin varassa, siitä vähän tuota, nyt se loksahti irti. Pikkusen tukijalako ja... Sitten kun minä liikkaan. On vähän niin kuin se ruosteessa nuo. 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 Tupeet, niin. Tihkas irti tohon. Onko se vaan käytön vähyyttä? Siihen se jää. Sitten vielä varmistus, että ne on varmasti nuo jalat lukossa. Hantaakin kiinni. Tämän kaukosäijä selän puolelle, niin ei. Minä olen ruukannut ottaa tuota signaaliletku. Sitten paineletku. Minä otan paineletku tuohon aessan päälle. Ja sitten viimeisenä palluletku, kun eipähän satu mitään vahinkoa, kun ottaa palluletkun viimeisenä, niin tietää ainakin, että pääsee nosturin lohkolta öljypoon. Ei tuota paukahtelin lohko. Sinnehän se napsi. Ei muuta kuin letkut kiinni. Johooti. Apsit ne kyllä supsuttaa. Huolestuttais jos tämä ikäisessä vehkekärryssä niin ei napsuttaisi. Apsit. Ei muuta kuin lähteä tehtaalle kippaamaan tuota. Puut minä on täällä tehtaan vieressä terminaalin tuon nosturin. Katsotaanko alako tuntuu vetokia mekanismi rasvari justi se suhisi. Ei pitkään, no jonkun aikaa, niin minä pitäis sitä käytä pois tuon kameran. Letko tosta päältä jo. Sinne pannaan ihan se mikä on. Spraypullomainen se vetokita öljy, niin siitä vaan se suulake pois, että se jää se pilli siihen. Pullon kiinni ja se pyöritetään tuonne tänne. Se on muovinen kotelo tuon. Sähköllä pellaa, siellä on merkki, kun surassa tuolla se on merkkivalot, niin se näyttää milloin se on. Milloin se on tyhjä. Semmonen systeemi.
saatu. Liittimet puhtaaks, että ei mene tuota kakkaas. Sehän pitää tämä säätötilavuus, eli variaapeli pumppu, niin kuin täällä sanotaan. Pitää tuo järjestelmä mahdollisimman puhtaan. Ei mene tuota. Mene tuota kakkaa. Nääkin tuota, tummapintaiset hanskat, niin ne maan liittimiä ei saa tuota, nostettua ylös tuolta maasta, ne on niin liukka. Siitä mitä lukot on kiinni, niin ei muuta. Sinnekin alas päälle. Vähän käsin kohottaa sylinteri, niin se on kiinni. Tuolla vänkärin penkin kuppeessa, vänkärin penkin jalassa on akkulaturi. Tämmönen. Täällä on ihan kerholaisia kytkettiin. Se vaan pukataan tuon. Siitä ja virrat päälle. Ja siinä näkyy nytten tuota crane-lukkeja tuossa, eli nyt toimii tuota nosturi osa. Tuolla päässä on kolmen nappia, keskimmäistä paina, niin alkaa pelaa tukijalat. Tässä on kaikki tuota hytän nosto. Sitten tuo koneen sylinteri ja pankosiirto on tuossa viimeisessä. Ja tässä on kääntö, pääpuomin nosto, taitto, vippipuomi, yletin, kooran kääntäjä, koora auki kiinni. Ihan kaikki liikkeet on tuossa. Joo, puskuri on paikalla ja lokasuoja korjattu. Pyhänä kävin tuolla autoilevan ihmisen järkikaupassa, niin oli tuota liuvuesteteippiä siinä. Otin pahan rullan, niin saapin lyödä tuohon aisaan. Melko liukas on märillä kengillä tuo maalipinta. Laittaa siitä, mulla on muutaman kerran on lipsahtanut jo kenkäni. Kenkäni tota. Pitää vähän puhistella sitä. Jarru cleanerillä perinteisen tappaan. Ja nehän mulla löytyy jo tästä. Tuntuuko vähän semmoista käsikirjoitetulta jutulta? No ei se
Kohan tulee laitettu. Kato onko leviät. Leviää tuo kakka. Tää kun ottaa vähän lisää. Lisää tuota babbrua. Tässä pestävän painepesuri teki tänään, niin ei oikein. Ei oikein tuota onnistu se homma nyt. Vähän pikkunen tuo kärsäri vai siinä tästä. Onko siihen ollut tulolla? Tai niin, nythän ne alkaa taas tuota. Ainakin täällä on aina. Niin. Tuolla on tuolla Svedolilla. Svedolilla on keväisin ainakin muuta. Hyviä kampanjoita aina näistä justiset näistä, mitä kesällä tarvii. Niin painepesuria ja sun muuta semmosia. Vermeitä, niin ne on ollut ihan 10%, 30% alennuksessakin. Sieltä on saanut ihan kohtuuhinta. Kohtuuhintaan tuotteita. Annava tuosta poikkiko. Oli tuo jutska. Tästähän sitä monesti hilipastaa yli, niin ei siinä hirveitä tarvii. Tuosta ja. Tuosta ja sitten tuota. Automiehen lyhyellä matematiikalla, niin mehän saadaan tuota saman mittainen pätkä kuin. No. Tuosta vetästään poikki. Ja sitten tuolta. Tuli aika fantastinen. No. Oho. Tässä oli ärsy olen liian. No niin, pakko se olla. Trepys. Anna mun ihan silmämäärä. Sitäkö se on? Nallata aika hyvä. Nyt ei nikeä luista siinä. Sitten toiselle puolelle vielä. Nyt tietenkin jalakasa katkaisee tuossa, kun näitä asentelee. Eikö tässä ole missä tässä on? Eikö tässä ole kakkina? Se on tullut vähän pitää. Eikö tuo reunaa se on vähän ulkomaan? Mitä minä tyhjältä päästän niissä vähän? Hitsi saamaan tuossa. Eikö tuo aika likisemmällä tuo hitsi saa? Aika yhtä pitkän näköinen. Se meni lähellä tuossa. Noin. Siitä sitä monesti moni. Epäilet tässä tuosta mennä. Sitten kun nosturia ei ole perässä, niin pääsee tuosta kappeesta yli, ettei tarvitse, mutta nosturikon perässä, niin tässä on tämä astinlaata tällä takana, niin eipä sitä tältä kohtaa käveltä. Kyllä sitä kun kiipeää, niin ensimmäisenä on jalaka tuossa. Tai tällainen. Niin tuosta, tuohon nyt ei tarvitse, siinä ei tarvitse, kun sitä pääsee lyhyt jalakanenkin niin loukkaamalla yli. Semmonen operaatio oli se, ei mikään valtava, jotain hyödyllistä.